Tämä oli vähän tämmönen. Tämä oli vähän tämmönen erikoisempi, minkä takia mä tän otinkin. Mutta elikäs. Tän valmistaja on vissi Unif, joka näkyy tuossa ihan ylimpänä. Jotain satasesta, mutta joo. Keinotekoinen liha ja hapankaali makuna. Tai jopa tuoksuu ihan hyvältä. Mä oon nyt tässä venaillut 5 minuuttia, että tää jäähtyy. Vituttanut koko ajan puotella. Ja sitten jos mä näytän vähän. Tuossa on jopa siis tollasia pikku otaksuisi jotain hapankaalirämmäleitä laitettu. Mut joo, ei kai tässä sit muuta kuin. Joo. Aika hauska juttu, että tää ihan oikeesti maistuu aika paljon hapankaalille. Helkkari. Siis tää on oikeesti jopa ihan hyvää. Nyt mä vähän kaduttaa, että mä en tehnyt tästä videota aiemmin. Toi on ollut mulla kyllä kaapissa joku 3 kuukautta nytte. Joo, kyllä tää vaan toimii. Sit koska tää on kiinalainen tuote, niin totta kai siinä oli joku toinen nyssäkkä, missä oli inkivääriä. Laitoin totta kai sekaan, koska no. Jos se on heidän visionsa, niin mikä siinä? En mä hänen sisäistä tykkää inkivääristä. Ainakaan ihan hirveästi. En oo fani. Mut ai perkele, kun tää on hyvää. Sopii kyllä ihan niin kuin suomalaiseen makuun. Ei ole tulista. Ihan vähän vaan. Semmoinen kevyt polto. Ai ai.
tää on kuulkaa, tosi hyvä. Tuli oikein iso hapankaali rämmälle suuhun. Tää kyllä yllätti mut ihan sairaalla tavalla positiivisesti. En mä ois ikinä voinut kuvitella, että tää on näin hyvää. Tietty toi keinotekoinen lihan maku on vähän semmoinen. Kyllä tää, kun tää yllätti nyt, niin nää ihan siis todella. Jos tää nyt ei täydellistä oo, niin hyvin lähellä sellaista. 4,5/5 tulisuus 1/5. Tää on tosi hyvää. Ups.